Pohjan kirkonkylä sijaitsee Pohjanpitäjänlahden pohjukassa historiallisen Kuninkaantien varrella läntisellä Uudellamaalla. Elävä 1500 asukkaan kirkonkylä on osa Raaseporin kaupunkia. Helsinkiin on reilu 80 kilometriä ja Turkuun vain 100 kuntaa. Pohjan kirkonkylän kyläyhdistyksen ylläpitämään Gumnesin juhlapaikkaan kuuluu tanssilava, kioskirakennus ja ulkovessa. Juhlapaikalla on upeat puitteet järjestää yhdistysten, yritysten ja yksityishenkilöiden omia tapahtumia ja juhlia. Juhlapaikalla on järjestetty niin lavatansseja, syntymäpäiväjuhlia, häitä kuin festivaaleja. Tanssilavalle mahtuu 300 henkilöä ja lavalta löytyy pöytiä ja penkkejä. Sekä lavalla että kioskirakennuksessa on sähköt ja kioskirakennukseen tulee kylmä vesi. Juhlapaikka sijaitsee aivan kirkonkylän keskustan tuntumassa Gumnesin niemessä, jossa ovat myös kylän uimaranta, matonpesupaikka, vierasvenelaituri, kyläyhdistyksen ylläpitämä merkitty ulkoilureitti grillipaikkoineen ja Gumnesin frisbeegolf-rata. Juhlapaikka on vuokrattavissa Pohjan kirkonkylän kyläyhdistykseltä. Upea luonto harrastusmahdollisuuksineen, suojainen vuonomainen merenlahti, historian havina, pienen kylän idylli. Saapui Pohjan kirkonkylään sitten maitse tai meritse, vastassa on elävä kylä.